Silille terve. Texas Pete. Tätä on taittu jonkun sen kertaa ehottaakin ja on semmonen soosi, mikä kyllä löytyy varmaan tyyliin joka toisesta pizzeriasta, eli Texas Peten Original Hot Sauce. Tästä ei ole videota ja mä en itse asiassa muista, että mä olisin koskaan edes maistanut tätä. Niin nyt sitten on hyvä saama lähteä testaamaan, että mille tää maistuu, niin kuin aina, niin maistellaan tämmösenään sitä ja otetaan sitten höpöhöpöhampparia ja vähän ehkä nuudelia, niin maistellaan niiden kanssa, että mille se maistuu sitten ruualla. Ja täällähän lukkee näin, että ei kun tuossa on itse asiassa, tuossa on vaan tommonen ohoje, että siiville. Onkohan täällä, ei täällä nyt ole itse asiassa sen kummemmin, tuossa on tosiaan vaan se tommonen siipikastike ohoje mainittu. Tää on kuitenkin niinku keskitulista, mediumia lukkee täällä. Pitäis olla, oho, kylläpä litisee lotisee, eli ilmeisemmin sitten aika juoksevaa. Niin kuin sanoin, niin mä en oo tätä itse asiassa koskaan muista, että olisin maistanutkaan. Tuo tuoksu on kyllä... Se oli ilmakupla. Niin, no tuoksu on aika tyypillinen, sanotaan. Jotenkin haisee tapaskolle ehkä mun mielestä. On joo, tuota, heti näkee jo tästä, että tää on tosi juokseva. Nyt en oo ees tuu siihen kameraan näyttämään, koska tuota, tää on niin vetelää, että jos tuossa lusikkaa vähänkään kallistaa, niin se sitten kyllä läikähtää ylitte. Niin maistellaan näin. Vähän pistävä polte. Ei jos siis silleen, tuo keskitulinen on nyt aloittelijan näkökulmasta voisi sanoa, että aika hyvä arvio. Eli aloittelijalle keskitulinen ei missään nimessä liian tulinen. Silin tottuneelle tää on mieto. Ei polta pahasti, haha. Mutta tuota, tuo polte itsessään on, niin kuin sanoin, niin pistävä. Tuota, vähän, ei nyt ihan tympiä polte, mutta vähän pistävä. No maku on ihan jees, sanotaan. Siis silleen, suuria oletuksia, nyt mä itse niin paljon tykkään niistä chipotle ja muista hässäköistä. Katsoppa, kun mä huomasin, että täällä on tämmönen korkki. Ei tätä ole tarkoituskaan nuinkaan, tässä on ihan noin. Reikä korkissa tätä, silläpä kun tää onkin niin juokseva, niin onkin tarkoitus tuon kautta laittaa. Niin. Jäin siitä mausta selittää. Ja selkeästi tässä on käytetty niinku ihan annuumia. On täällä, nyt mä löydän täällä tuota ainesosat. Viinietikka, chilipyree, sulkuisa chilisuola, viinietikka, vesisäkäyttämisestoaine ja säilöntäaineet. Ei ole mitään merkitty, että minkä verran prosentteina chiliä saati sitten, että mitä käyttää, mutta ihan selkeästi jotakin ihan perusannuumia tässä on kyllä käytetty. Tää on aika etikkainen. Täällä on tosiaan kahteenkin kertaa viinietikka mainittu, niin ei ainakaan tommosena ei kyllä niinku sävväyttänyt. Katsotaan nyt laitet, otetaan höpöhöpöhampparia ja nuudeleita ja maistellaan uudemman kerran, että maistusko monesti maku paranee sitten, kun niitä jonkun lämpimän ruoan kanssa syö, niin palataan kohta asiaan. Ai että on taas kertakaikkisen kurmee herkut täällä. Elikkä ihan höpöhampparia, mihin tapani mukaisesti juustoa on tietenkin laittanut tonne pohjalle ja sitten vaan nuudelia. Niin kuin sanoin, niin tarkoitus vaan, että maistellaan jonkun sapuskan kanssa tuossa, että kun on vähän lämmintä syömistä ja muuta, niin ehkä se maku siitä jotenkin, tai no kyllä se nyt jonkun verran muuttuukin, niin korostuu jotkut eri asiat siellä, niin laitetaan ihan
reippaasti tuonne. Tää on kyllä siis iso miinus. Mä ite tykkään silloin, että kun soosi on niinku paksua. Iso miinus siitä, että tää on... Melkeinpä voisi sanoa, että on jo ihan lillinkiä. Niin on silleen huono. Huono sitten, kun se tappaa, jos on jotakin syömistä, niin sehän tietenkin tappaa sitten valua sinne pohjalle. Niin, ja nyttenkin se, että sä luirahteli tuonne, mihin sattuu. No, en mä anna se häiritä ja maistellaan nyt sitten höpöhamppareja tämän soosin kanssa. No niin, just kun siitä lillingistä välittelin, niin veti sitä, että se immeytyi tähän tuota kanteen kokonaan. Enää ei oo polte silleen, no luonnollisesti jotakin muuta syö, mutta ei oo, nyt ei oo enää se, ei niinkään pistä se. Maistaa kuitenkin, että on pieni polte, mutta ei enää pistävä. Vähän korostuu maut tuolla, joo, mutta edelleenkin tuo on kovin etikainen, että ei ainakaan mitään hurraa huutoja saanut tuossa. Laitetaanpa tuonne, että sä käy justiinsa samalla lailla, että se valluu noista nuudeleiden läpi, nyt valluu tuonne tuota ihan pohjalle, niin katsotaan, sekoitellaan kunnolla, että saadaan siitä nyt jotakin makua irti. No joo. Ei kyllä nyt sävättänyt. Edelleenkin etikkaisuus maistuu. Ja on silleen niin kuin sanoin, jollakin aivan annuumilla tehty tuo sili tuonne. Niin sen kyllä maistaa. Sitten nyt ei kyllä Texas Pete, niin kyllä mä tämän nyt loppuun käytän, että ihan roskiskammaa ei oo. Yksi ainoa kastike, mistä on video on tehnyt, niin on ollut roskiskammaa, että videon jälkeen heiti sen pois. Itkua. Mutta maistellaan. No on tää ainakin tulinen. Täytyy sanoa, että tää on kyllä pahan makuinen. Niin, laitetaan siitä vaikka linkkiä tuonne alapuolelle, käy kurkkaamassa. Bring the Pain oli kastike nimeltänsä. Mutta tuo niin, pettymys, sanotaan, tuli suuesta 2/5 ja mausta ehkä jopa ihan 1/5. Kyllä mä ton tosiaan loppuun käytän, mutta voin sanoa, että en tuu ostaa uusiksi. Parempiakin löytyy minun mielestä. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Ei siinä. Minä olen Siliile. Ei se polta pahasti.